suomalaisyritysten tulisi kiinnostua asemaastanne eli Yhdysvalloista? No, Yhdysvallat on Suomelle hyvin tärkeä talouskumppani, tärkeimpiä kauppakumppaneita, on myös hyvin tärkeä investoija ja ei pidä väheksyä esimerkiksi sitä, että amerikkalaisia matkustajia käy Suomessa varsin paljon. Mutta tämän talouskumppanuuden potentiaali on kyllä paljon suurempi kuin miten se tällä hetkellä toteutuu. Eli Yhdysvallat on maailman suurin talous, täällä on valtavat markkinat, ajatellaanpa sitten kulutushyödykkeitä tai investointihyödykkeitä. Yhdysvallassa on paljon pääomia ja investoijia. Tässä on Suomelle todella suuria mahdollisuuksia. Ja sitten esimerkiksi semmoinen asia, että amerikkalaiset yritykset, jotka ovat globaaleja yrityksiä, pyrkivät koko ajan optimoimaan omia arvoja tuotantoketjujaan, ja tämäkin tarjoaa suomalaisille paljon mahdollisuuksia. Yhdysvallat on maailman innovatiivisimpia yhteiskuntia ja talouksia, ja Suomi on innovatiivinen, ja tämäkin on suuri mahdollisuus. Mutta sitten täytyy tietysti toisaalta muistaa, että Yhdysvaltain markkinat ovat aika haastavat. Eli ehkä mun semmoinen viimeinen huomio olisi se, että kannattaa kiinnostua Yhdysvaltain markkinoista ja yhteistyöstä, investointiyhteistyöstä, innovaatioyhteistyöstä, mutta kannattaa myös valmistautua hyvin ja tehdä kotitehtävät. Ja tässä tietysti TF-verkosto, Team Finland-verkosto on avuksi sekä Suomessa että täällä Yhdysvalloissa. Yhdysvalloissa TF-työ painottuu pääkonsulaatteihin New Yorkissa ja Los Angelesissa, mutta myös tietysti Washingtonin suurlähetystö on tässä täysin mukana ja käytettävissä.